näistä avarista keskuskenttätunnelmista palaamme tänne Susien toimistoon ja haastattavana jälleen kerran yhdistysjoukkojen päävalmentaja Tooni Limppu-Limberg. Tosiaan keskuskentällä ensimmäinen kotipeli. Mitkä fiilikset kotikentälle palusta? Todella hyvät. Maanantaina päästiin vetämään ensimmäinen treeni keskuskentällä ja kyllä se jokaisesta jätkäs huomasi, että tätä päivää ollaan oltella. Nurtsi on hemmetin hyvässä kunnossa ja se taas niin kuin alustana tuo ihan toisenlaisen elementin siihen kaikkeen. Niin kuin, kellä sitten on jotain vaivoja ollut aikaisemmilta vuosilta historiassaan, niin nurtsikenttä vähän pehmentää niitä sitten niitä tärähyksiä. Niin, toi on se meidän kotipyhättö, niin sinne on kyllä jokainen saapu niin kyllä hyvin fiiliksillä. Mikä tällaisen kotikentän merkitys on henkisesti joukkueelle? Kyllä sillä varmasti on iso. Niin kuin uskon niin kuin pelaajista, ainakin se näkyy siinä heti ensimmäisessä treenissä. Että päästään niin kuin omille omaa koppia, omat paikat siellä jokaisella ja sitten taas Lehtomäessä, mikä meillä on ollut se haaste siinä, siellä on muita käyttäjiä tosi paljon myös niin kuin jalkapallon puolelta, niin kenttävuorojen kanssa sitten aina menee niin kuin pieneen säätämiseen siinä. Tuossa päästään täysin rauhoittumaan, siellä on yleisurheilijat sitten, kun ne on omalla ajallaan siinä ja pääsääntöisesti se on sellainen tilanne sitten, että kun me ollaan siinä, niin muita ei siinä ympärillä ole paljon harjoittelemassa. Päästään niin kuin rauhassa niin kuin harjoittelemaan. Se on niin kuin iso merkitys siinä. Ja sitten pelitilanteessa totta kai sekin niin kuin tuo taas niin kuin sen, että se on selkeästi futiskenttä siihen, mihin päästään niin kuin katsoa ympärille, niin siinä on niin kuin ihan toinenlainen tunnelma sitten kuin mitä Lehtomäessä on aikaisemmin ollut. Nyt sarjakärkisudet kohtaa sarjan tätä kuvattaessa kolmanneksi viimeisenä olevan Imatran palloseuran. Millaisella fiiliksellä asenteella joukkue tähän tullut lähteä? No, hyvin latautuneena. Kyllä siinä on niin kuin, nyt on Lehtomäessä kotipelit pelattu ja nyt päästään tosiaan tuohon omalle kotikentälle, keskuskentälle ja Nurtsille, niin varmasti usko, että jokainen haluaa siinä sitten taas näyttää, että millaista se peli on nurmikkokentällä pelatessa. Aikaisemmat parista pelistä niin varmasti on jäänyt niin kuin parannettavaa meille ja sitten jokainen haluaa näyttää sitten taas sitä, että miten ollaan sen harjoitusviikon aikaan pystytty taas viemään asioita eteenpäin. Niin hyvällä latauksella uskoisin, että jokainen jätkä on siellä kentällä. Tosiaan on kaksi edellistä kotipeliä. Niiden tulos ei ehkä ollut se paras mahdollinen, mitä tämä on joukkueessa näkynyt. No se on analysoitu, niin kuin normaalista analysoidaan jokainen ottelu seuraavaan päivään siitä pelistä, niin siellä on käyty ne asiat, missä me ollaan onnistuttu, ja sitten niissä, mitä pitää pystyä parantamaan, niitä tulee niin kuin tavallaan pitkän kauden aikana hetki, jolloin sitten ei ehkä pystytä ihan siihen parhaimpaan suoritukseen, niin silti ollaan pystytty niin kuin niistäkin tasapelit hakemaan, niin pisteet on joka ottelussa tullut plakkariin, niin se kertoo myös meidän niin kuin henkisestä vahvuudesta joukkueena myöskin. Miten tarkkaan IPS on skautattu? Mitä erityisominaisuuksia tästä joukkueesta olet hakenut tai nähnyt? No se on käyty tuossa niin kuin sarjakauden alkumatseissa käyty tsekkaamassa niin kuin heidän pelaaminen ja se on kyllä silleen niin kuin selkeästi tiedossa. Ja edelleen meillä on niin kuin ne tietyt asiat, mitä meidän pitää pystyä toteuttaa siellä omassa pelistä, polipelissä ja kentällä. Ja niin kuin sitten jo pari aikaisempaakin matsia tuossa on, tai kaikki aikaisemmat matsit tämän kauden aikaan, niin siellä pitää olla täyslataus siellä kentällä, kun menee sinne pelaamaan, että jos niitä kolmea pistettä meinaa asiat raapii. Ollaan myös paljon siihen, niin kuin siihen omaa tekemiseen edelleen vaan painotettu, että tietyt teemat, hyökkäyksellisesti ja puolustuksellisesti, mitä siellä kentällä pitää tapahtua ja niiden toteuttamista, niin vaatii niin kuin jokaiselta meidän niin kuin penkin päädystä ja sitten sieltä kentältä olevilta pelaajilta 100% työsuoritus. Hyvä. Puhuttiin tuosta kotikentän merkityksestä ja nyt tulee sitten tietenkin tällainen pieni tietovisa päävalmentajalle. Eli kun luettelen sinulle joukkueen, niin mainitsepa sitten joukkueen kotikentän nimi. Ja aloitetaan sitten tietysti näillä helpoilla, eli Manchester City. No niin, on Etihad Arena. Ja Manchester United. No niin, Old Trafford. Tästä lasinsiltana tietenkin, mikä Susien kotikentän nimi voisi olla? No se on toi keskusurheilupuisto. Keksitään sille joku parempi nimi tässä vielä kauden aikana, mutta ei muuta kuin nyt otetaan ne vanhat kliseet peliin, eli tsemppiä tulevaan IPS-peliin. Kiitos paljon. Kiitos.